Ja moro, se on Hype Player X täällä ja se X on siinä nyt sen takia, että siinä pitää joku sekunnin mukaan olevena, niin se meni sitä arvon tähdestä sitten ja en halua paljastaa moni minullekaan näin X:ssä vaiheessa tällä. No niin, ja tuossa viime viikon maanantaina käytin 16 ja saan lahjaksi tämmösen kuin Nokia Lumia 625. Nyt mä ajattelin, että mä unboxaan sen tässä. Täällä nyt ei oo laturi, ei uupuu täältä vaan. Ja sitten no kaikki suojat mitä siinä oli. Siinä oli semmonen pussi oli tässä. Tässä otetaan tämä ja ei vetää sitä. Nyt nakkasin jotenkin pääsi sinne vaan niin. Tämmönen se on kokonaisuudessaan puhelin ja sitten löytyy nämä manuaalit, muut kivat systeemit, joita ei jaksa ikinä lukia. Sitten vielä alemmaksi mennä, niin on nämä USB-hoot ja täällä on nämä kuulokkeet on, mitkä tulee näette mukana, mutta meillä on paremmat mukana. Tai itellä siis on paremmat tässä ja on täyttä sontaa nuo mitä on näitten mukana tulee. Minähän tykkään, ne ei edes pysy korvissa. Tietysti johtuu siitä, että on liian isot korva-aukot. Tämmönen oli tää boksi ja aika lyhkänen. Mä en niinku monissa on nykyään, että se on niinku se adapteri tulee ja sitten tämä micro USB, että se on niinku tämä USB ja sitten laturi on samassa syssyssä, että ei oo niinku tuo niinku erikseen laturi ja USB, vaan en tiedä miksi Nokia ei oo vielä laittanut niitä. Mä otin valkoisena tämän, kun mulla on aina ollut kaikki puhelimet mustana. Ja nyt kun on ollut jo melkein 2 viikkoa tää puhelin mulla, niin se nyt on tuo suojakalvo on ja tämmöset on ja näin. Ja sitten onhan mulla täällä suojakuori. Siihen mulla ei oo enää boksia. Sen Crusadein tuo ihan siisti, hyvä, suosittelen. Toi jos on tämmönen puhelin, en tiedä onko muille puhelimille. Tai jos ei tykkää ruotsalaisista, niin sitten ei kannata ostaa tätä ruotsalaisten tekemään. Mulla on nyt niitä vastaan, mikä on. Tossa ne on jotakin. Siitä näette. Se lippu. Tämä on tosi tiukka ja hyvä, että mä ei ainakaan puhelin tipaa sille. Täältä ylhäältä työnnetään tänne sisään. Näin. Nää on niinku, jos äänestä kuulee, niin niin siinä on magneettian tossa, että ei lähde tosta. Eikä mulla muuta tässä on kummempia. Siinä on hyvät aukot näppäimille ja takakuorihan tästä irtoaa tästä Nokiasta. Kaikista Nokiasta ei irtoa takakuori tästä irtoaa. Voisin näyttääkin vielä. Saa tuoda tiukasta suojakorsta irti tämän parkele. Näin. Tuosta. Passikas. Itse otin tuon suojakuoren, kun maalaispoikahan eläin, niin pitää olla suojakuoresta. Vittu, raatu. Täällä sivussa per. Näin. Lähtee sitä päältä nätisti just sen, mutta vittu mä jää. Tää on näköinen tuolle sisäpuolelta. Jos kiinnostaa. Ja näin jää kantilla ja tuommoisella on niin näitä takakuoria pystyy erikseen ostaa, jos ei tykkää siitä alkuperäisestä väristä, niin ostaa tilaa uuden. Ja tuossa on SIM-kortin paikka. Siellä alla on sitten tuo muistikortin paikka. Ja näin. Mutta mulla ei tässä varmaan
vielä kumpia tässä on pikku korttipaikka, joissakin on enemmänkin noita korttipaikkoja, mutta minä nyt on tarttu tuohon. Voi sitten tulevaisuudessa laittaa visakortin aina nakata tuohon mukaan, niin onpahan ainakin mukana. Ei pysy pystyssä. No, mulla ei mitään muuta tässä ollut. Se on moro.